Jukka Oksaharju, miltä Helsingin pörssin syksy näyttää? Näyttää erittäin hyvältä. Näkymät on paremmat kuin moneen vuoteen siinä mielessä, että nyt liikevaihdot ovat kääntyneet loivaan nousuun. Suomen talous on saavuttanut pohjakosketuksensa. Venäjän talous on syvällä kuopassa, mutta ei enää laske. Se, että tulosta voidaan tehdä jatkossa myös myynnin kasvulla, ei pelkästään kustannussäästöillä, ja se on sijoittajaa miellyttävä asia. Suomessa on viime aikoina monen vuoden tauon jälkeen nähty paljon pörssilistautumisia ja niitä on ilmeisesti tulossa jatkossakin. Mistä tämä johtuu? Tässä on viimeiset 6-7 vuotta maailmalla markkinat nousseet. Nyt on hyvä aika listautua. Optimismia on osakemarkkinoiden suuressa kuvassa. Osakkeiden vaihtoehtoiset kohteet, kuten korot, eivät juuri tuota tällä hetkellä. Eli paljon pääomaa etsii uusia kiinnostavia kohteita. Myös keskuspankki painaa rahaa markkinoille etsimään listautujia. Kyllä monta taivaan kappaletta oikeassa asennossa. Se, mitä voisi päättäjiltä toivoa, on verotuksen tarkastelu, eli listaamattomien ja listattujen yhtiöiden välillä, jotta listautumiskynnys ei omin toimin kasva Suomessa verotuksen takia. Eli enemmän päättäjiltä toimia, enemmän listautujia. Ovatko listautuneet yhtiöt tai listautumiset sijoittajalle hyvä kohde? No, jotkut ovat, jotkut eivät ole, eli tarkkana saa olla. Se, että meillä on viime aikoina tullut paljon menestyviä yhtiöitä. Lehto on aloittanut erittäin hyvin, Hoivatilat on aloittanut erittäin hyvin. On kesän aikana 50% nousuja tullut, eli hyviä startteja. Se, että rahanpaino automaattia listautumiset eivät muodosta, eli yhtiökohtaisesti pitää tarkastella. Nyt on erittäin hyvä aika ollut listautua ja uskon, että se syksyllä jatkuu. Arvopaperimarkkinalain muutoksen myötä yhtiöllä on tänä vuonna ollut mahdollisuus siirtyä kevennettyyn raportointiin. Mitä mieltä olet tästä? No, sijoittajalle tärkeää on se, että informaatio on tasapuolista, se tulee reaaliaikaisesti, samanaikaisesti, se on riittävää, oikeaa ja kattavaa. Se, että listautumiskynnystä madaltaa se, mikäli keskisuuret yhtiöt pystyvät hieman keveämmällä hallinnolla listautumaan. Se on ehdottomasti hyvä asia, mutta jotta piensijoittaja pystyy ja jotta hänen kannattaa tehdä sijoitus yhtiöön, jossa suuromistaja on hallituksessa ja yritysjohdolla on häntä parempi tieto, pitää turvata kuitenkin tietty minimisääntely ja tässä on oltava tarkkana. Myös päälistalla 25 yhtiötä on siirtynyt kevennettyyn raportointiin. Uskotko, että ensi vuonna useampi yhtiö siirtyy vielä tähän? No, mun mielestä kevennetty raportointi on aivan ok. Se, että kvartaaleittain ei niin suuria muutoksia yleensä tapahdu yhtiön kilpailukyvyssä, että kannattaisi massiivista raportointia. Puolivuotisraportointi kattavanaan ja laajana on erittäin tärkeä, mutta se, että kyllä yritysjohdon pitäisi kvartaalitulosten sijaan keskittyä pitkän aikavälin kilpailukyvyn kehittämiseen ja maksimointiin ja puolen vuoden välein tapahtuva laaja raportointi, niin siinäkin on aika vähän uutta kerrottavaa yleensä kilpailukyvyn kehittymisen kannalta ja se, että kvartaaleista puolivuotisrytmiin laajassa, niin se on mun mielestä kannatettava asia. Teiltä ilmestyi toisen sijoituskuru Karo Hämäläisen kanssa kesällä kirja, joka on saanut ilmeisen hyvän vastaanoton. Miten kommentoit? Joo, meillä ilmestyy kirja elokuussa ja yli 10 000 kappaleen volyymilla mentiin jo elokuun viimeisenä päivänä, mikä on kyllä suuresti lämmittänyt mieltä ja toivotaan, että kirjan ostajat myös lukevat kirjan. Eli me ollaan kansankapitalismia lähdetty kehittämään ja toivotaan, että kirjalla saadaan lisää kotimaisia omistajia ja pääomaveron maksajia ja se, että vastaanotto on ollut hyvä ja sesonkin on edessä. Kertooko kirjan suuri suosio siitä, että kiinnostus sijoittamiseen on kasvanut kotimaassa viime aikoina? No, puhutaan vasta orastavasta kasvusta, eli ollaan valovuosi jäljessä länsinaapuri Ruotsia ja vielä enemmän jäljessä Yhdysvaltoja. Siinä, mitä kotitaloudet tietävät pörssistä, miten heidän pitäisi sijoittaa ja kuinka valveutuneita he ovat talouden seuraamisesta. Eli pitäisi tehdä paljon enemmän, mutta me ollaan oikealla trendillä. Suomessa kotitalouksille se oma asunto on usein ollut se ensisijainen sijoituskohde. Mitä mieltä olet tästä? No, asunto ei niinkään sijoituskohteena mun mielestä enää toimi. Se on tärkeää, että ihmiset jossain asuu, verotus tukee omistusasumista Suomessa. Se on ihan järkevä valinta, mutta kyllä tuottavat sijoituskohteet, niin ne ovat yritystoiminnassa, eivät asunnoissa. Paljon kiitoksia. Kiitos.